Joo, huomennahan ne sitten alkaa. Erämessut täällä Oulussa, täällä alkaa osasto läjässä. Kaikki löytyy. Vaaput on järjestyksessä, kuule jikiosastot. Löytyy. Kaikille jotain. Vaatetta löytyy ja sitten täällä on tämmönen paita nyt, niin siinä on nyt pottukalasta, niin T-paijat, niin niitä löytyy nyt messulta ja verkko on tullut myöhemmin, mutta messulla on sitten tarjouksessa niin 20. 20 saa tuommoiseen pottukalastaa paija ja verkossa tullut olemaan sitten kalliimpi, että ketkä haluaa, niin tulkeehan messulta hakemaan semmonen. Semmonen sitten kotti ja tiellä jatkuu. Siellä on perhokarvoja, perho-osasto, siinä on rapaala noita surhakivieheitä. Vapaa-osasto on tiellä. Pelikanivenneitä on sitten tietenkin, tuota löytyy humminpörti kaikuluottaimet. Orkalta löytyy, tieltä löytyy kaikki orkat. Orkajikimallit. Isommatkin löytyy sitten haavelle ja isommalle kuhalle. Mutta ei mitään. Tervetuloa kaikille niin tänne erämessulle ja huomenna alakka ja nähänpä sitten siellä paikan päällä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.